I want to say kiitos Jesus for the great work that he has been doing. Haluan sanoa kiitos Jeesus siitä hyvästä työstä, mitä hän on tehnyt. I love singing. Ja minä rakastan laulamista. Kiitos Jeesus, Jeesus, kiitos Jeesus, Jeesus, kiitos Jeesus. Jeesus, kiitos Jeesus, Jeesus. Can we sing it together? Kiitos Jeesus, Jeesus, kiitos Jeesus, Jeesus, kiitos Jeesus, Jeesus, kiitos Jeesus, Jeesus. Halleluja. Jesus, hallelujah. Jesus, hallelujah. Jesus, hallelujah. Jesus, hallelujah. We want to thank God so much. Joo, haluamme laulaa Jumalalle niin paljon. Because God is so big and so great. Koska Jumala on niin suuri ja niin mahtava. And today I want to talk about having an encounter with Mr. Superpower. Ja nyt tänään haluan puhua aiheesta kohtaaminen Herra supervoiman kanssa. Having an encounter with Jesus. Eli tapaaminen, kohtaaminen Jeesuksen kanssa. It is very important to have an encounter with someone great. On todella tärkeää, että tapaamme jonkun suuren. Jesus is our superpower. Jeesus on meidän supervoimamme. And he works miracles and wonders. Ja hän tekee ihmeitä, merkkejä. And that's why we call him superpower. Ja sen takia me kutsumme häntä supervoimaksi. Hallelujah. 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 It doesn't matter how big your God is. It doesn't matter how big your God is. Ei sillä ole väliä, kuinka suuri sinun Jumalasi on. If your God is very small, jos sinun Jumalasi on todella pieni, you can be small. Niin voit olla pieni. If your God is like a grasshopper, jos sinun Jumalasi on niin kuin heinäsirkka, you can look like a grasshopper. Niin näytät silloin heinäsirkalta. So the lens you use to see Jesus. Ja siis se linssi, jonka kautta, jota käytät nähdäksesi Jeesuksen. More than anything else. Niin se merkitsee enemmän kuin mikään muu. So how big is your God? So kuinka suuri on sinun Jumalasi? It's very important. Se on todella tärkeää. So I'm going to be putting what I am talking so that those of you who may not hear my accent, you can read from eli te voitte sitten lukea täältä, mitä minä luen. These are the children from our school. Tässä on lapsia meidän koulustamme. They come when they are miserable, we make them smile. Joo, he ovat ihan onnettomia, surkeita, kun he tulevat ja me saamme heidät hymyilemään. We pick them from the street, we pick them from violent homes and then give them hope. Joo, ja me otamme heitä ihan kadulta ja sitten me annamme heille kodin ja toivoa. And if you want to sponsor a child, ja jos haluatte sponsoroida, ottaa kumilapsen. She's going to be on that table at the end of the service. We have 120 children who need sponsors. Eli sitten voitte tehdä sen tuolla takapöydällä kokouksen jälkeen. Meillä on 120 lasta, jotka tarvitsevat tämmöisen tukijan, sponsorin. And Uganda is very beautiful. Uganda on todella kaunis maa. We welcome you to come and visit Uganda. Joo, me kutsumme teitä käymään Ugandassa. Because Uganda is a very beautiful country. Uganda on todella kaunis maa. I want to talk about having an encounter with Jesus. Ja haluan puhua siis aiheesta kohtaaminen Jeesuksen kanssa. And I want us to go to Saint Mark. Ja mennäänpä nyt Markuksen evankeliumi, pyhän Markuksen. Chapter 5. We are going from verse number 25. Ja 25. Mark. Markus. Chapter 5. Luku 5.
From verse 25 to 34, let him read and finish so that the Bible can speak to you fast. 25-34. Siellä oli myös nainen, joka oli 12 vuotta sairastanut verenvuotoa. Hän oli kärsinyt paljon monen lääkärin käsissä ja kuluttanut kaiken omaisuutensa saamatta mitään apua. Pikemminkin hän oli tullut huonommaksi. Hän oli kuullut Jeesuksesta ja nyt hän tuli väkijoukossa hänen taakseen ja kosketti hänen viittaansa. Nainen näet sanoi, kunhan vain saan koskettaa hänen vaatteitaan, tulen terveeksi. Siinä samassa verenvuoto tyrehtyi ja hän tunsi ruumisan, että oli parantunut vaivastaan. Heti kun Jeesus tunsi, että hänestä oli lähtenyt voimaa, hän kääntyi jo väkijoukossa ja kysyi, kuka kosketti minun vaatteisini? Opetuslapset sanoivat hänelle, sinä näet väen tungeksivan ympärilläsi ja kysyt, kuka sinuun koski? Mutta Jeesus katseli ympärilleen nähdäkseen, kuka sen oli tehnyt. Nainen oli peloissaan ja vapisi, sillä hän tiesi, mitä hänelle oli tapahtunut. Silloin hän tuli esiin, heittäytyi maahan Jeesuksen eteen ja kertoi hänelle koko totuuden. Jeesus sanoi hänelle, tyttäreni, uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Mene rauhaan ja ole terve vaivastasi. Halleluja! Halleluja! Give a big hand clap to Jesus. No niin, sitten taputukset Jeesukselle. This woman had an issue. Naisella oli verenvuoto. She was very sick. Hän oli todella sairas. She had a blood issue. Hänellä oli verenvuoto. And she was in great pain. Ja hän oli suurissa kivuissa. She spent most of her money paying doctors. Ja hän oli käyttänyt suurimman osan rahoistaan maksamalla ne lääkäreille. She was ashamed of her disease. It was a bad one. Ja se oli todella paha sairaus. Hän oli häpeissään siitä sairauksesta. And she was lonely. Ja hän oli yksinäinen. Because their laws did not allow women with issues to be in public. Koska juutalaiset laithan se eivät sallineet, että tämmöinen verenvuototautinen nainen olisi ollut yleisön joukossa tai ihmisten joukossa. She was chased away from the church. Ja hän oli kaukana ihmisistä ja seurakunnasta. And she had lost hope for healing. Hän oli menettänyt toivon parantumisesta. And because of her sickness, ja sitten tämän sairauden tähden, she thought she did not qualify for a miracle. Niin hän ajatteli, että hän ei ole sen arvoinen, että hänelle tapahtuisi ihme. Now, in Finland we have issues. Ja sitten Suomessakin meillä on tämmöisiä asioita. For her it was an issue of blood. Ja tämä oli siis tämmöinen verenvuoto. So what issues do we have? Eli mitä aiheita meillä Suomessa on? That have hit us. Jotka sitten meitä... And we have been crying and crying and crying for help. Loukkaavat meitä ja me olemme itkeneet ja huutaneet apua. And how many people in this country have so many issues? Ja kuinka monilla ihmisillä tässä maassa on tämmöisiä asioita taikka huotoja? And they have been going from doctors to doctors. He ovat menneet lääkäriltä lääkärille. From counselors to counselors. Ja he ovat menneet neuvonantajalta neuvonantajalle. And they have got no help. Ja eivät ole saaneet apua. They need an encounter with Mr. Superpower. Heidän tarvitsee tavata tämä Herra Supervoima. Jesus Christ is our superpower. Jeesus Kristus on meidän supervoimamme. He doesn't scare you away. Ja hän ei. He doesn't scare you away. Hän ei pelota sinua pois. In Uganda we had issues. Ja meidän siellä Ugandassa meilläkin on tämmöisiä verenvuotoja. We had an issue with President Idi Amin. Oli semmoinen aihe kuin presidentti Idi Amin. He was a murderer. Ja hän oli. He was a murderer. He was a killer. Murhaaja, joo. And he killed 2 million people in 10 years. Ja hän, Christians. Hän tappoi 2 miljoonaa ihmistä 10 vuodessa. Nämä oli kristittyjä siis. He was a Muslim and he hated Christians. Hän oli muslimi ja hän vihasi kristittyjä. Even killed the archbishop. Ja hän tappoi jopa arkkipiispan. And so for 10 years we had a political issue. Eli 10 vuoden ajan meillä oli tämmöinen poliittinen aihe. And other countries rejected us. Ja muut kansat hylkäsivät meidät. Our economy was doomed.
Ja meidän taloutemme oli ihan tuhon tuomittu. He chased away all the Europeans. Ja hän ajoi ulos kaikki eurooppalaiset. And Indians. Ja intialaiset. Our economy crumbled. Ja meidän taloutemme sitten oli ihan murenemassa. Our roads crumbled. Ja sitten meidän tiemme olivat ihan surkassa kunnossa. Our hospitals went down. Ja sitten kaikki sairaalat olivat huonossa kunnossa. Our schools. Ja koulut. Many, many, many things were completely destroyed. Ja sitten monet asiat olivat todella tuhottuja. It was a big issue. Tämä oli suuri aihe. Some of you who are above 50, you must have heard about Idi Amin. Ja te, jotka olette yli 50-vuotiaita, niin te olette varmasti kuullut Idi Aminista. But we decided in Uganda. Mutta me Ugandassa päätimme. To go for prayer. Mennä rukoukseen. Because we discovered that the only hope we have. Koska me havaitsimme, että ainoa toivo, joka meillä on. Three things that could save our nation. Kolme asiaa, jotka voi pelastaa meidän kansamme. Number one, prayer. Ensimmäinen, rukous. Number two, prayer. Toinen, rukous. Number three, prayer. Ja kolmas, rukous. Hallelujah. Hallelujah. Because Idi Amin was very powerful. Koska Idi Amin oli todella, siellä oli todella paljon valtaa. He had guns. Hänellä oli aseet. He had all the Islamic world, they were supporting him. Ja kaikki islamilaiset valtiot tukivat häntä. We only had Mr. Superpower who could remove him. Ja meillä oli ainoastaan Herra Supervoima, joka pystyi and siirtämään hänet. People started praying. Ja ihmiset alkoivat rukoilemaan. And he started killing people from their homes. Ja hän alkoi tappamaan ihmisiä kodessa. So people started going to the bushes. Niin silloin ihmiset menivät sinne pusikkoon metsään. Started going under the rocks. Ja menivät kivien alle. On the mountains. Ja vuorille. And they started praying. Alkoivat rukoilemaan. Children started praying. Ja lapset alkoivat rukoilemaan. Women started praying. Naiset alkoivat rukoilla. Men started praying. Miehet alkoivat rukoilla. Even those who were lame and those who were sick, they started praying. Ja jopa tämmöiset rajarikot ja sairaat alkoivat rukoilemaan. And our knees. Ja sitten meidän polvemme. These bent knees. Nämä notkistetut polvet. And our wet eyes with tears all the time. Ja meidän silmämme olivat jatkuvasti kosteat kyyneleistä. And our humble spirit. Ja meidän nöyrä henkemme. Drove Idi Amin away. Ajoivat Idi Aminin pois. God caused a small mistake that he made. A small mistake. Ja se, hän teki pienen virheen sitten. He attacked the neighboring country called Tanzania. Hän hyökkäsi naapurimaahan, jonka nimi oli Tansania. And the next part of Tanzania. Ja sitten sitä otti sen niin kuin yhdisti osan Tansania. Because he wanted to get Lake Victoria to be a Ugandan lake. Koska hän halusi, että Victoria järvi olisi Ugandassa. And Uganda Lake Victoria is shared by three countries, Kenya, Uganda and Tanzania. They share the same lakes big. Ja kolme maata siis jakaa tämän järven, Uganda, Tansania ja mikä se kolmas? Kenia. Yes. So he said, I must annex all the provinces where that lake goes and become Uganda. Ja hän päätti sitten niin, että hänen täytyy yhdistää Ugandaan kaikki ne rannikko-osat niistä maista, että siitä tulee Uganda. And when he attacked another country. Ja sitten kun hän hyökkäsi toiseen maahan. All the countries of Africa, they ganged together, they threw him out. Ja kaikki Afrikan kansat silloin yhdistyivät ja ajoivat hänet ulos. Sometimes when God wants to remove a dictator, he tricks him with a trick. Ja kun, niin, kun täytyy hoitaa pois tämmöinen diktaattori, niin silloin täytyy tehdä semmoinen but joku asiatemppu. It was our prayer. Mut siis se tapahtui meidän rukouksemme kautta. That threw him out. Että he ajoivat hänet ulos. After that. Ja sen jälkeen. The churches came together because of Idi Amin. Niin seurakunnat tulivat yhteen Idi Aminin takia. All denominations came together to pray against him. Ja sitten kaikki kansat kokoontuivat yhteen rukoilemaan häntä vastaan. Because we had one issue, Idi Amin. Koska meillä oli tämä yksi aihe, Idi Amin.
I don't know what issues you have in Finland. En tiedä mitä tämmöisiä aiheita teillä on täällä you Suomessa. Need to do three things. Teidän täytyy tehdä kuitenkin kolme asiaa. Number one, prayer. Yksi, number rukoilla. Two, prayer. Kaksi, number rukous. Three, prayer. Kolmas rukous. Amen. Amen. If you want revival. Jos haluatte herätystä. Number one, yksi, prayer. Rukous. Number two, prayer. Kaksi rukous. Number three, prayer. Kolme rukous. If you want revival, jos haluatte herätystä, bent knees. Silloin tarvitaan polvi, näitä notkistettuja polvia. Wet eyes. Ja märkiä, siinä on kosteita silmiä. And a broken heart. Ja murtunut sydän. Yeah, so many people who are very arrogant these days. Koska näinä päivänä monet ihmiset on niin röyhkeitä. They think they don't need God. He ajattelevat, että he eivät tarvitse Jumalaa. There are people who are too busy. They can't bend their knees to pray. On ihmisiä, jotka ovat liian kiireellisiä. Heillä ei ole aikaa notkistaa polvia. The others, they think they are too powerful. They can't cry to God. Ja ajattelevat, he ovat niin voimakkaita tai heillä on niin paljon valtaa. He eivät voi itkeä Jumalan puoleen. So this woman. Ja tämä nainen. She did something she had. Hän teki jotain, mitä hänellä. She had the gospel of Jesus Christ. Hänellä oli tämä Jeesuksen Kristuksen evankeliumi. So from her issue, she went to a culture. Ja koska hänellä oli tämä verenvuoto, niin hän meni sitten, katsoi kulttuuriaan. Her culture despised women. Hänen kulttuurissaan halveksittiin naisia. So she couldn't come to Jesus because she was a woman. Hän ei voinut tulla Jeesuksen tyköön, koska hän oli nainen. And there are many cultures today. Ja tämä on tänä päivänä monta kulttuuria, that stop us from reaching Jesus. Jotka estävät meitä tavoittamasta Jeesusta. Finland, you have your own cultures. Ja Suomessa teillä on oma kulttuurinne. If culture is above Jesus, jos kulttuuri on Jeesuksen yläpuolella, is not good at all. Ei se ole yhtään hyvä, se on huono. Jesus is Mr. Superpower. Jeesus on Herra supervoima. He should be above every culture. Hänen täytyy olla kaikkien kulttuurien yläpuolella. That is why some of your cultures, Jesus must be lifted high. Niin, että sen takia teidänkin kulttuurissanne Jeesus täytyy korottaa. Because at the name of Jesus. Koska Jeesuksen nimessä. Every knee shall bow. Jokainen polvi notkistuu. Knees in heaven. Ja taivaissa polvet. Knees in hell. Tuolla tuonelassa helvetissä knees polvet. Knees on earth. Ja sitten maan päällä. And knees under the earth. Ja maan alla, sielläkin täytyy polvia notkistua. Ne kaikki polvet notkistuvat Jeesuksen nimessä. If you bend, don't bend your knee now. Jos et notkista polveasi nyt, willingly, halukkaasti, when you die, you will be forced to bow. Niin sitten kun kuolet, niin sitten sut pakotetaan notkistamaan polvea. If you don't confess Jesus now, jos et nyt tunnusta Jeesusta, when you die, you will confess him as Lord. Niin sitten kun kuolet, niin sitten kyllä tunnustat hänet herraksi. Because even those in hell will confess that Jesus. Koska kai jopa ne, jotka ovat helvetissä, tulevat tunnustamaan Jeesusta. So your culture should not distance you from meeting Mr. Superpower. Eli teidän kulttuurinne ei saa etäännyttää teitä Herra supervoimasta. He is the Lord of culture. Hän on kulttuurin Herra. You need Jesus. Te tarvitsette Jeesusta. If people are crazy about football, jos ihmiset on ihan hulluna jalkapallo. They are shouting, they are dancing, they are jumping up. He huutavat ja tanssivat. If people when they are drunk, they shout, they dance. Ja sitten kun ihmiset on juovuksissa, niin he huutavat ja tanssivat. But when they come to church, they are so. Ja sitten kun he tulevat kirkkoon tai seurakuntaan, niin he ovat näin. Must break that culture. Teidän täytyy murtaa tämmöinen kulttuuri. Because Jesus is Mr. Superpower. Koska Jeesus on Herra supervoima. He should make you excited about him. Niin hänen pitäisi innostaa teitä. Teidän pitäisi olla innoissaan hänestä. Jesus is more powerful than football, more powerful than alcohol. Ja Jeesus on paljon voimakkaampi kuin jalkapallo tai alkoholi. Halleluja. Halleluja.
So the next one, this woman. Ja sitten seuraavaksi tämä nainen. Can you go to the next slide? This woman. Seuraava tämä. Heard that Jesus was coming to their village. She was in a box for many years. Hän tiesi, että Jeesus on tulossa hänen kylänsä ja hän oli ikään kuin tämmöisessä laatikossa. In a box of culture. Hän oli kulttuurilaatikossa. In a box of sickness. Hän oli sairauden laatikossa. In a box that she was a woman, she was unwanted. Ja hän ei ollut niinku kenenkään haluama. Hän oli in a box of religion. Hän oli uskonnon laatikossa. Jesus wants you to get out of the box. Ja Jeesus haluaa, että tulet ulos sieltä laatikosta. And receive Mr. Superpower. Ja otat vastaan Herra supervoiman. And be free. Ja olet vapaa. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Jesus Christ superpower. Jeesus Kristus on supervoima. If I was in Uganda, I would be shouting, Jesus Christ, superpower, Jesus Christ, superpower, superpower, Jesus Christ, superpower. Hallelujah! Hallelujah! When politicians come, we clap for them. Joo, et jos olisin Ugandassa, niin tekisin näin nyt tähän. Politicians, we clap for the presidents, we clap for me. Ja poliitikot taputtavat presidentille. We should clap for Jesus. Ja meidän pitää sitten taputtaa Jeesukselle. And get out of the box. Ja tulla ulos sieltä laatikosta. I don't know which box you are in. Come out of the box. Ja mikä ikinä se sun laatikossa on, tule ulos siitä. You know Jesus came out of the box. Tiedätkö, että Jeesus tuli ulos laatikosta? God was in a box called covenant box. Ei, Jumala oli semmoisessa laatikossa, jonka nimi oli liiton laatikko. Years and years and years. Vuosien ja vuosien ajan. Until when Jesus said, "Daddy, we must get out of this box." Ja siihen asti, että Jeesus sanoi, että nyt täytyy tulla ulos laatikosta. I want to go on earth. Minä haluan mennä maan päälle. I want to stay with people. Minä haluan olla ihmisten kanssa. I want to eat with them. Minä haluan syödä heidän kanssaan. I want to understand them. Minä haluan ymmärtää heitä. I want to die like them. Minä haluan kuolla niin kuin he. If we don't come out of the box, jos me emme tule ulos laatikosta, the world will not be saved. Niin se maailma ei pelastu. So God said, how are you getting out of the box? Ja sitten Jumala sanoi, että mitenkä me tulemme ulos laatikosta. You are a God. These are human beings. Ja sinä olet Jumala ja hän ovat ihmisiä. Jesus said, I'm going to be a baby like them. Ja sitten Jeesus sanoi, että minusta minä tulen ihmiseksi niin kuin ne ja minä syön niin kuin he. Because Jesus came out of the box. Ja sen takia, että Jeesus tuli ulos laatikosta. It brought salvation to the whole world. Niin siitä tuli pelastus kaikille maailmalle. Finland. Eli Suomi. Finland. Come out of the box. Eli Suomi tule ulos laatikosta. Come out of the boxes, the little boxes, you have little boxes. Niin, ne on siis pikkulaatikoissa. Ja sitten seuraava. In the name of Jesus. Seuraava kuva. Yeah. Hallelujah. So she had. Eli hänellä oli. That Jesus was coming to their village. Hän kuuli, että Jeesus oli tulossa heidän kylänsä. That this Jesus is coming to their village. Että Jeesus on tulossa heidän kylänsä. Is a savior. Hän on pelastaja, vapahtaja. He has healed people. Hän on parantanut ihmisiä. He loves women. Hän rakastaa naisia. There is nothing impossible with him. Ei ole mitään mahdotonta hänelle. And inside her heart. Ja hänen sydämensä sisällä. She said, I wish this man could come to our village. Nainen sanoi, että minä toivon, että tämä mies voisi tulla meidän kylämme. So one day. Ja sitten yhtenä päivänä. She heard that this man was coming to their village. Ja sitten hänellä oli niin kuin mielessä, että hän. Faith comes by hearing. Usko tulee kuulemisesta. And by hearing the word of God. Jumalan sanan kuulemisesta. So what are you hearing today? Eli mitä kuulet tänään? What is going into your ears? Mitä menee korviisi tänään? Is it about the war in Ukraine? Onko se sota Ukrainassa? Is it about your economy? Onko se talousasiat? Is it about your roads? Onko se teidän tiet? I was in a train, I heard people talking about Finland so badly. Ja mä kuulin, kun ihmiset puhuu niin pahasti Suomesta. Complaining about water, complaining about health, complaining about schools, complaining about roads.
Ja valitettiin teistä ja kouluista ja vedestä vaikka mistä. I told one of them, I said, shut up. Niin sitten minä sanoin sitten tälle, joka puhui tällaiset, että pidä suusi kiinni. If you would come to Uganda. Jos tulisit Ugandaan. And see our roads. Ja näkisit meidän teiemme. Visit our hospitals. Ja kävisit meidän sairaaloissa. Visit our water systems. Ja meidän vesisysteemit näkisit. You would shut up. Niin sä olisit hiljaa. You would start thanking God. Oh, thank you God that I am a Finn. Ja alkaisit kiittämään Jumalaa, että kiitos Jumalaa, että olen suomalainen. Your roads are much better. Teidän tienne on paljon parempi. Your health system is so good. Teidän terveydenpalvelusysteemi on niin hyvä. You have enough food here. Teillä on tarpeeksi ruokaa täällä. You have very good schools. Teillä on todella hyvät koulut. Stop complaining. Lakatkaa nyt valittamasta. Hear the word of the Lord. Kuunnelkaa Jumalan sanaa. From his word, the Bible. Hänen sanastaan Raamatusta. Hear the word of the Lord. Niin kuunnelkaa Herran from sanaa. From preachers. Ja julistajilta. Hear the word of the Lord. Kuunnelkaa Herran sanaa. Come to church. Tulkaa seurakuntaan. Hear the word of the Lord even from your phones. Kuunnelkaa Herran sanaa vaikka puhelimesta. So many someone is on TV, on internet. On niin paljon tämmöisiä ohjelmia siis your internetissä ja telkkarissa. Will start growing. Niin silloin uskonne alkaa kasvaa. Praise the Lord. Ylistäkää Herraa. If she didn't hear from her friends. Jos hän ei olisi kuullut ystäviltä. She wouldn't have received the miracle. Ei hän olisi voinut ottaa vastaan ihmettä. So I want to challenge you, gossip the gospel. Ja haluan nyt haastaa teitä. Keep talking about Jesus. Niin jatkakaa puhumasta, puhukaa Jeesuksesta. Faith will grow in people's lives. Ja silloin usko kasvaa ihmisten elämässä. And they will receive their miracle. Ja he saavat vastaanottaa ihmeensä. Hallelujah. Hallelujah. She was told by her friends. Ja ystävät kertoivat hänelle. Do you care about your friends? Välitätkö sinä ystävistäsi? Come out of the box. Go and look for friends. Ja menkää ja etsikää näitä ystäviä. Go and visit the lonely. Ja menkää näitä yksinäisten go tykö. And visit hospitals. Menkää ja sairaaloihin. When you meet people, tell them about Jesus. Kun tapaatte ihmisiä, niin kertokaa heille Jeesuksesta. They will get their miracle. Niin he saavat vastaanottaa ihmeen. Hallelujah. And her faith, so her hearing developed her faith. Ja sitten tämä hänen uskonsa kehittyi ja kasvoi. She said he's coming to our village. Nainen sanoi, hän on tulossa, Jeesus on tulossa meidän kylämme. I must go and meet this Jesus. Minun täytyy mennä ja tavata tämä Jeesus. When we hear God's word, our faith will grow. Kun me kuulemme Jumalan sanaa, niin meidän uskomme kasvaa. And she trusted that this man coming will also heal her. Ja sitten hän uskoi myöskin, että kun tämä mies tulee, niin hän parantaa myöskin hänet. One of the things killing this country. Ja sitten yksi asia tässä maassa is unbelief. On epäusko, joka people don't estää. Believe that Jesus is superpower. Ihmiset eivät usko, että Jeesus Kristus on tämmöinen supervoima. People believe in the police. Ja ihmiset uskovat poliisiin. They believe in the army. He uskovat armeija. They believe in missiles and jets. He uskovat ohjuksiin ja sitten suihkukoneisiin. They believe in insurance. Ja he uskovat, joo, ja he uskovat vakuutuksiin. They believe in their husbands. Uskovat aviomiehiinsa. And their wives. Vaimoihinsa. They believe in their pastors. Uskovat pastoreihinsa. But the belief in God is very little. Mutta heidän uskonsa Jumalaa kohtaan on hyvin pieni. That's why you are not getting miracles, because miracles come when you have faith in God and believe that he's Mr. Superpower. Sen takia te ette saa kokea ihmeitä, koska täytyy todella uskoa, että hän voi tehdä ihmeitä, ja täytyy uskoa tähän Herra supervoimaan. So let faith arise. Ja usko nouskoon. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Let faith arise. Usko nouskoon. That revival is coming. Että herätys on tulossa. Let faith arise. Ja usko nouskoon. That miracles and wonders will come. Että ihmeitä merkkejä on tulossa. Let faith arise. Usko nouskoon. Hallelujah. Hallelujah. We had a civil war for many years.
Meillä oli sisällissota monen vuoden ajan. We have HIV AIDS for many years. Ja meillä oli myöskin tämä AIDS-ongelma monen vuoden ajan. We had COVID-19. Ja killed many people. Ja meillä oli myöskin tämä koronavirusongelma But ja se tappoi paljon. Faith for prayer. Ja sitten täytyy uskoa. Faith of the little children. Täytyy uskoa. Faith of the widows. Täytyy leskien usko. Faith of the elderly. Ja sorry. Elderly, the old people. Ja vanhempien ihmisten usko. And they prayed. Ja he uskoivat. And their faith was answered. Ja heidän uskonsa sitten praise vaikutti. The Lord. So Uganda now is free. Ja nyt Uganda on vapaa. We have now almost 40 million Christians. Ja nyt meillä on melkein 40 miljoonaa kristittyä. Idi Amin tried to make everybody Muslim. Now we are 40 million. Idi Amin yritti käännyttää kaikki tai tehdä kaikista muslimeja. 85%. Idi Amin couldn't destroy. Idi Amin ei voinut meitä tuhota seurakuntaa. HIV didn't destroy the church. Eikä AIDS voinut tuhota seurakuntaa. The church were closed for 2 years lockdown ja during sitten, COVID. Sitten oli myöskin tämä koronaviruksen aiheuttama nämä sulut kahden vuoden ajan. Corona didn't destroy the church. Eikä koronaviruskaan tuhonnut seurakuntaa. Our schools were closed for 2 years. Ja meidän koulumme olivat kiinni kahden vuoden ajan. Didn't destroy our education. Se ei tuhonnut meidän opetusjärjestelmää. Let me tell you, Jesus is our superpower. Ja antakaa mun kertoa teille, Jeesus Kristus on meidän supervoimamme. Hän on meidän supervoimamme. So don't limit your potential to pray. Eli älä ota pois siitä kyvystäsi rukoilla. Älä rajoita sitä. There is faith inside of you, inside of you. There is faith eli there. Jokaisen sisällä on se usko. Don't limit your faith. Älä rajoita uskoasi. Don't limit your potential. Älä rajoita sun kykyäsi. Your prayers can change Finland completely. Sun rukouksesi voi muuttaa Suomen täysin. Your prayers can make the war in Ukraine stop. Ja teidän rukouksenne voivat lopettaa sodan Ukrainassa. Your prayers can save your children who are destroyed by alcohol and drugs. Ja rukouksenne voivat pelastaa lapsenne, jotka alkoholi ja huumeet on tuhonnut. Your prayers. Teidän rukouksenne. Can change your economy. Voi muuttaa teidän taloutenne. Your prayers. Teidän rukouksenne. Can make your churches full of people. Ja voi saada aikaan sen, että seurakuntanne on täynnä ihmisiä. Your prayers. Teidän seurakuntanne. Amen. Ja voimaa. Don't limit your potential. You have power. Älä rajoita sitä potentiaaliasi, kykyäsi. Sinulla on voima. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. And she got courage. Ja hänellä oli rohkeutta. She left her house. Hän jätti kotinsa. She said, if they kill me, let them kill me. I am going to meet Jesus today. Hän lähti kotoaan ja sanoi, että vaikka he tappaisivat minut, niin minä tulen tapaamaan Jeesuksen tänään. So she tied herself. Ja hän sitten niin kuin sitoi tai vietti itsensä. I am sick, but I am going. Hän sanoi, että minä olen sairas, mutta minä menen. Today. Tänään. I must go. Minun täytyy mennä. And touch the hem of his cloth. Ja täytyy koskettaa hänen vaatteitaan. If they kill me, let them kill me. Ja sitten jos he tappavat minut tai eivät tapa. And she left her bed. Ja hän jätti sitten sänkynsä. And went to the crowd. Ja meni sinne väkijoukkoon. Thousands of people. Se oli tuhansia ihmisiä. Because Jesus was followed by thousands. Koska Jeesusta seurasi tuhannet. And she squeezed herself through. Ja sitten hän tunki itsensä siitä väkijoukon läpi. Until when she said, if I can only touch. Ja hän sanoi, että jos vain saan koskea. That needed courage. Tämä vaatii rohkeutta. This nation called Finland. Tämä Suomen kansa. People are full of fear. Ihmiset on täynnä pelkoa. Where is your courage? Missä on teidän rohkeutenne? What is making you fear? Mikä saa aikaan, että te pelkäätte? Let your courage arise again. Rohkeutenne nouskoon. Men of Finland. Suomen miehet. Arise. Nouskaa. 100 years ago, you were very powerful.
Ja 100 vuotta sitten olitte hyvin väkeviä ja voimakkaita. Where has that courage gone? Mihin tämä rohkeus on mennyt? Why are you so fearful? Miksi olette niin pelossanne? Arise! Nouskaa. Let your courage arise. Teidän rohkeutenne nouskoo. God is still for you. Ja Jumala on vielä teidän puolella. God still loves this country. Ja Jumala rakastaa yhä edelleen tätä maata. God can save this country. Jumala voi pelastaa tämän maan. God is the protector of this country. Jumala on tämän maan varjelija. Let your faith and courage arise. Teidän uskonne ja rohkeutenne nousko. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. And God can change this country. Ja Jumala voi muuttaa tämän maan. And revival can move. Ja sitten herätys tulee. Turku again. Ja se alkaa täältä Turusta taas. And move to all parts of this nation. Ja se menee leviää kaikkiin maanosiin. Tai siis tämän maanosiin ja Suomi. Finland can be a spiritual food basket for all nations. Ja tämä Suomesta voi tulla semmoinen hengellinen ruokakori kaikille kansoille. People can come to Finland to look for God. Ja ihmiset voi tulla Suomeen etsimään Jumalaa. And her courage was followed by her touch. Ja sitten tämä hänen kosketuksensa Jeesukseen, niin se vaati sitä rohkeutta. She didn't want to send anybody for her. Ja hän ei halunnut lähettää ketään puolestaan. She said, I must have an encounter myself. Hän sanoi, että minun täytyy kohdata hänet itse. Each one of you need a personal relationship ja with Jesus. Se, mitä tarvitset, niin on semmoinen henkilökohtainen suhde It Jeesuksen kanssa. It is you and you and you and you. Sinä ja sinä ja sinä. Don't wish for other people, it's you. Älä toivo tai laita toivoasi toiseen ihmisen, sinusta on kyse. The Bible says, love your neighbor as you love yourself. Eli Raamattu sanoo, rakasta lähimmästäsi niin kuin itseäsi. It begins with you. Eli se kaikki alkaa sinusta. Jesus says, seek ye first the kingdom. Jeesus sanoi, että etsikää ensin taivaan valtakuntaa. You. Te, sinä. Seek first. Sinä etsi and ensin. All other things and other people will come later. Ja sitten kaikki muut asiat, ne ihmiset seuraavat siinä perässä. Because you'll go to heaven alone. Koska sinä tavoitat sen taivaan you yksin. You will go to hell alone. Ja sitten menet jo taivaaseen yksin taikka helvettiin yksin. You have an encounter. Sinulla on tapaaminen, kohtaaminen. It's you. Niin se koskee sinua vaan. If I come to this service, jos tulen tähän kokoukseen. Wearing my underwear on top of my trouser. Ja jos laittaisin aluskalsarit tähän niin kuin housujen you päälle. Think I am mad. Ja ajattelisit, että mä olen hullu. Jesus said, seek ye first his kingdom. Jeesus sanoi, että etsikää ensin hänen valtakuntaa. Before doing ministry, before being a pastor, seek first. It's you. Eli ennen kuin menette pastorin tykö tai jonkun toisen tykö, siis etsikää ensin häntä. It is me who needs healing. I must touch. Ja nainen sanoi, että minun tarvitsee parantua. Minun täytyy koskettaa. You know there's an anointing of association. Tiedättekö, että on semmoinen yhteyden voitelu. If I have an association with this man, jos meillä on semmoinen yhteys tämän miehen I can kanssa, get his anointing. Niin minä voin saada häneltä voitelua. The Bible says, show me your friends, I will tell you who you are. Ja Raamattu sanoo, että näytä minulle kuka on sinun ystäväsi, niin minä kerron kuka sinä olet. Have an encounter with Jesus. Eli kohdatkaa Jeesus, tavatkaa Jeesus. And if you and you and you and you have a personal encounter, then the whole nation will be saved. Jos sinulla ja sinulla Amen. Ja sinulla on henkilökohtainen kohtaaminen Jeesuksen kanssa, niin silloin koko kansa pelastuu. Don't go for there is a difference between churchianity and Christianity. Niin on ero semmoisella kirkkoilulla ja sitten kristin uskolla. Churchianity is when you think God is in the church building like here.
kirkkoilu tai uskonto se on vaan sitä, että tullaan johonkin rakennukseen, niin kuin tänne. Christianity is when you know that he lives in you, inside mutta of you. Sitten se usko, niin se on sitä, että Kristin usko on sitä, että hän elää sinun sisälläsi, tiedätkö? The Bible says Christ in you. Ja Raamattu sanoo, että Kristus sinussa. The hope of glory. Kirkkauden toivo. So it is in you. Eli hän on sinussa. Whether you are in a sauna, he is in you. Whether you are in a car, he is in you. Ja menet sitten saunaan tai johonkin, niin hän on sinussa. Whether you are in a train, he is in you. Ja olet he's sitten vaikka junassa, niin hän on sinun sisällä. Your body is the temple of the Holy Spirit. Niin kehon ruumiin on ruumi, tämä Pyhän Hengen temppeli. So her feeling. Eli sitten tämä. The Bible says that when she touched. Ja Raamattu sanoo, että kun hän kosketti. She felt in her body power from Jesus into her and she got healed. Hän tunsi kuinka voimaa Jeesuksesta siirtyi häneen ja hän parantui. Hän ja hän tunsi sen. Tunsi sen kehossaan. That there is a transfer of power. Että voimaa siirtyi. Dynamis. Se no dynamis kreikaksi. From Mr. Superpower to me. Herra supervoimalta minulle. And tonight there is a transfer of power. Ja tänä iltana tapahtuu myöskin tämmöinen voimasiirto. You need to draw from Jesus into you. Teidän täytyy tavallaan niin kuin vetää Jeesukselta. Because itse. You are leaking every day, you need to be filled with the Holy Spirit. Niin, että teidän täytyy olla täynnä Pyhää Henkeä, kun many churches are fried of the Holy Spirit. Ja monet seurakunnat, ne on ihan kuivia Pyhästä Hengestä. They fear spiritual gifts. He pelkäävät hengenlahjoja. They fear falling down and speaking in tongues. They fear. Ne pelkäävät kielillä puhumista ja näitä. But where will you go without the Holy Spirit? Tai mihin voisit mennä ilman Pyhää Henkeä? Do you feel Jesus inside of you? Tunnetko, että Jeesus on sisällä? Do you feel a touch of Jesus? Tunnetko Jeesuksen kosketuksen? Jesus Christ is Mr. Superpower. Jeesus Kristus on Herra supervoima. You need to touch him. Ja sinun täytyy koskettaa häntä. So, don't limit your prayers. Äläkä rajoita rukouksiasi. The prayers of this woman was hard. Ja tämä naisen rukous oli todella luja. When she touched, koska hän kosketti. She got healed. Hän parani. And her prayer was answered. Ja hänen rukouksensa vastattiin. She didn't shout. Ja sitten hän ei huutanut. She didn't go on TV on radio. Hän ei mennyt telkkariin taikka radioon. She just silently touched. Hän vain hiljaisesti kosketti. And she felt she was healed. Ja hän tunsi sen, että hän paransi. You don't need to shout. Sinun ei tarvitse huutaa. You don't need to go on the roads shouting. Ei sinun tarvitse mennä tuolla kaduilla huutamaan. You need to touch. Sinun täytyy koskettaa. Even you, without opening your mouth, you can pray. Ja vaikka tavaisi suuta, niin voit rukoilla. And your prayer can be heard by Mr. Superpower. Ja Herra supervoima voi kuulla sinun rukouksesi. Halleluja. Will you receive him today? Otatko hänet vastaan tänään? And you will never be the same again. Etkä ole enää koskaan sama. Halleluja. Another slide. Ja sitten vielä. And her confession. Hänen tunnustuksensa. When she was healed, kun hän oli parantunut. Jesus said, somebody has touched me. Somebody has touched niin me. Jeesus sanoi, että joku on koskettanut minua. The disciples said, there are so many people squeezing you. No. Why are you asking somebody has touched me? Ja opetuslapset sanoivat, että täällä on niin paljon ihmisiä ja ne tungevat sinua, said, että miksi? I felt power. Ja Jeesus sanoi, että tunsin, että from me to somebody. Että voimaa minusta who lähti. Is this person? Kuka on tämä henkilö? Halleluja. And this woman. Tämä nainen. She came. Hän tuli. She stood up. Hän nousi ylös. And came weeping. Ja tuli itkien. And fell at the feet of Jesus. Ja kumartui meni maahan siihen Jeesuksen jalkan juureen. And said, it is me. Hän sanoi, että se olen minä. I came when I was very sick. Tulin, kun olin todella kipeä. 12 years. 12 vuotta. When I touched you. Mutta kun kosketin sinua. I felt power come into me. Tunsin kuinka voimaa tuli. So when you had power coming from you, it is me. Kun tunnet voimaa, niin se tulee hänestä. If you kill me, you kill me, but it is me. Mut jos haluatte tappaa minut, niin tappakaa, mutta se oli minä. You must confess. Teidän täytyy tunnustaa. Jesus is Lord. Että Jeesus on Herra. Don't be
ashamed of Jesus. Älkää hävetkö Jeesusta. Don't be ashamed of wearing a t-shirt. Jesus is Lord. Älkää hävetkö laittaa semmoista teepaitaa, missä lukee, että Jeesus on Herra. At work, don't be ashamed. Älkää hävetkö. These Muslims are not ashamed of wearing their caps in the head. Muslimit eivät häpeile pistää päähän semmoista. Women wearing their hijab. Ja naiset laittaa se hijabin. Why are you ashamed? Miksi te häpeisitte? Of Jesus. Jeesusta. He is Mr. Superpower. Hän on Herra supervoima. He rose from the dead. Hän nousi kuolesta. He is the King of Kings and Lord of Lords. Why are you so afraid? Hän on kuninkaiden kuningas, Herra ja Herra. Of miksi even mentioning that I am Christian. Miksi häpeätte sanoa että tai tunnustaa että olette kristitty? Why are you ashamed of wearing a cross? Miksi häpeisitte laittaa ristin? Nobody will kill you. Ei kukaan tapa teitä. Be proud of Jesus. Olkaa ylpeitä Jeesuksesta. So she confessed her healing. Eli hän tunnusti parantumisensa. She confessed her faith in God. Hän tunnusti uskonsa Jumalaan. And she went at the foot of Jesus. Ja hän lankesi Jeesuksen jalkaan juureen. That was worship. Tämä oli palvontaa. We need to bow and lay at the foot of Jesus. Meidän täytyy kumartaa mennä Jeesuksen jalkaan. This nation must worship Jesus. Tämän kansan täytyy ylistää Jeesusta. Stop worshiping money. Älkää enää stop ylistäkö rahaa ja ihmisiä. Stop worshiping leaders. Johtajia. Worship Jesus Christ. Jeesusta Kristusta täytyy ylistää. He will never let you down. Hän ei koskaan petä sinua. Jesus didn't ask. Jeesus ei kysynyt. You are suffering from blood issue. Why did you touch me? Kun olet kärsinyt verenvuodosta, niin miksi sinä kosketat minua? Sinä olet nainen. Why did you touch me? Miksi sinä koskit minua? I am a rabbi. Minä olen rabbi. Jesus didn't ask that. Jeesus ei kysynyt näin. Next slide. What did he do? Seuraava. Mitä hän teki? The next one is Jesus affirmed her. Ja Jeesus löysi. Can you put the next one? Seuraava. Affirmed her. He affirmed her. He said, "My daughter." Ja hän sanoi, että minun tyttäreni. He said, "My daughter." Never mind. But Jesus affirmed her. Ja hän Jeesus niinku vahvisti. He said, "My daughter." Hän sanoi, että minun tyttäreni. He didn't say, "You foolish woman." He said, "My daughter." Hän ei sanonut, että sinä hullu nainen. Hän sanoi, että minun tyttäreni. If somebody says my son, how do you feel? Ja jos joku sanoo, että minun poikani, kuinka sinä voit? My daughter, how do you feel? Tyttäreni, kuinka sinä voit? So he touched her and said my daughter. Ja hän Jeesus koski häntä ja sanoi, että minun tyttäreni. You are so precious. Sinä olet niin kallisarvoinen. You needed healing. Sinä tarvitset parannemisen. He said your faith has made you well. Sinun uskosi on parantanut sinua. Go in peace. Mene rauhassa. And you will never be sick again. Etkä ole koskaan enää kipeä. From that time she went. Ja sitten siitä lähtien hän meni. Jesus affirmed her publicly. Ja Jeesus niin kuin vahvisti hänen asemansa ihmisten edessä. They said, my daughter, this is my. Joo, ei sillä välillä mitä he sanovat, että tämä on minun tyttäreni. You are a child of God. Sinä olet Jumalan lapsi. Child of destiny. Sulla on päämäärä, Jeesus. Is not ashamed of you. Jeesus ei häpeile sinua. Jesus is proud of you. Jeesus on ylpeä sinusta. Jesus is proud of Finland. Jeesus on ylpeä Suomesta. He's proud of Turku. Hän on ylpeä Turusta. He's proud of your family. Hän on ylpeä sinun perheestäsi. He's proud of you. Hän on ylpeä sinusta. So lift your name dead, your head high from today. Ja ylistäkää hänen. And go and tell the world that Jesus is Lord. Ja menkää ja kertokaa tälle maailmalle, että Jeesus on Herra. So after that there was her testimony. She went everywhere. Ja sitten sen jälkeen tämä nainen meni joka sen paikkaan ja todisti. That Jesus has healed her. Ja kertoi, että Jeesus on parantanut hänet. So go and tell everybody. Menkää ja kertokaa. Don't fear to tell. Älkää pelätkö kertomasta. Jesus will raise this nation again. Ja Jeesus nostaa taas tämän kansan. Amen. Amen. I was abandoned by my father. Minun isäni hylkäsi minut. My father had 5 wives and 32 children. Ja minun isällä oli 5 vaimoa ja 32 lasta. He was a drunkard, a fighter. Ja hän oli tämmöinen tappelija ja juoppari. He abandoned us when we were small children. Ja hän hylkäsi meidät, kun me olemme pikkulapsia.
And I tried to kill myself 9 times. Ja yritin tappaa itseni 90 kertaa. Until when Mr. Superpower touched me. Siihen asti kun herra supervoima koski. I was not in a church, I was in a bus. Minä en ollut seurakunnassa, minä olin linja-autossa. That's when Jesus touched me. Kun Jeesus kosketti minua. I had an encounter with Mr. Superpower. Ja herra supervoima kosketti tai kohtasi minua. I forgave my father, I forgave so many people. Ja minä annoin anteeksi isälleni ja annoin monille and ihmisille. God opened the door into my heart. Ja Jumala avasi oven sydämeni. I am now here in Finland. Ja minä olen nyt täällä Suomessa. Proclaiming the gospel of Jesus Christ. Julistamassa Jeesuksen Kristuksen evankeliumia. Why? Oh, my father rejected me. Jesus didn't reject me. Minun isäni hylkäsi minut, mutta Jeesus ei hylännyt. Father abandoned me. Jesus didn't abandon me. Ja minun isäni jätti minut ja Jeesus ei jätti. We prayed for our father. After many years he came back home. Ja me rukoilimme isämme puolesta ja monen vuoden jälkeen hän tuli takaisin kotiin. He was reconciled with my mother. Ja hän teki sovinnon äitini kanssa. He married her again a second time. Ja toisen kerran hän meni hänen kanssaan naimisiin. We became his children again. Ja me tulimme taas hänen lapsikseen. And the Lord did miracles. Now I am a pastor. Ja Herra on tehnyt ihmeet. Nyt olen pastori. I have been a professor at the university. Ja olen ollut yliopiston professori. I went to school when I was a teenager. Now I have a PhD. Ja menin kouluun sitten, kun olin teini-ikäinen, ja nyt minulla on tohtoripaperi. Ja sitten mä olen ollut 30 vuotta naimisissa. I am now a prayer warrior. My business is to pray and pray and pray. Ja sitten minun tehtäväni on rukoilla, rukoilla ja rukoilla. And encourage many people to pray. Ja rohkaista ihmisiä rukoilemaan. And I want to encourage you, Jesus Christ has not forgotten you. Ja haluan rohkaista teitä, että Jeesus Kristus ei ole unohtanut teitä. He still has business with you. Ja hänellä on vielä tekemistä ja hänen asiansa ei ole sun kanssa vielä loppua. Että hänellä on asioita siihen asti, että herätys murtuu esiin täällä Suomessa. Hän ei ole vielä lopettanut asioita sun kanssa. Eli nouskaa. And shine. Ja olkaa kirkkaita. Your light has come and the glory of God. Ja teidän kirkkautenne, valonne on tullut. Kunnia Kiitos, Jumalalle. Jeesus. Kiitos paljon. Amen. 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 Amen.